Me ollaan tänään Velallisten tuki ry:n varapuheenjohtaja ja puheenjohtaja Liisa Marjapori keskustelemassa täällä sinun kanssasi siitä, että mitä meidän pitäisi tehdä, jotta meidän 500 000 eläkeläistä saisi elämälleen tarkoituksen ja kohtuullisen elämän laadun. Me tiedetään, että 200 miljardia pääomaa on ulkomaisissa sijoituksissa 40, 50 ja 60-luvun eläkeläisten tienaamaa eläkepottia. Mutta mitä me, Liisa, voimme tehdä vielä näiden eläkeläisten hyväksi, koska tällä hetkellä heidän hoitonsa on laiminlyöty. Vaikuttaa, että meillä on uudelleen huutolaisaika. Mitä me, Liisa, voidaan yhdessä tehdä Velallisten tuki ry:llä, että näiden eläkeläisten oikeusturva palautetaan? He ovat sen ansainneet. Se on ihan totta ja oikeasti kyllä me voidaan tehdä paljon. Eli meillä on, kun mä ajattelen, että meillä on 500 000 eläkeläistä, jotka vuodesta 1994 lähtien on ollut taitettu eläkeindeksi voimassa. Taitettu eläkeindeksi tarkoittaa sitä, että palkat ja eläkkeet on noussut eri tahtia. Eli palkkojen noustessa eläkkeet ei nousekaan vuosittain samalla tavalla, vaan eläkkeet on jäänyt vuodesta 1994 lähtien noin 40-50% jälkeen. Eli jos miettii eläkeläisiä, jotka on jäänyt silloin 25 vuotta sitten eläkkeelle, niin niiden eläke on pienentynyt 40-50% samaan aikaan, kun kustannukset on noussut 100%. Niin sehän on päivän selvää, että sillä pienellä eläkkeellä ei kukaan pärjää. Ja nyt tullaan sitten siihen, että kun on pieni eläke, niin sä et saa sitten irti niitä, mitä sä tarvit. Sä et saa lääkkeitä, sä et saa ruokaa, sä et saa asuntoa, sä et saa hoitoa. Siellä on pitkä rivi, missä ihmiset elää niin kuin ihan oikeasti köyhyysrajan alapuolella. Kyllä, Liisa, mä tiedän tämän, kun tuossa olen useampaa eläkeläistä auttanut ja todella kun ihmiset joutuu nykyään valitsemaan ruoan ja lääkkeiden välillä, että saako sitä. Mutta miten sä näet, kun meillä on kuitenkin esimerkiksi sairaanhoitokuluissa, meillä on asiakasmaksulaki ja mielestäni kunnat ja kaupungit ja sairaanhoitopiirit eivät tätä noudata, eli ei siellä vähävaraisen sairaalakustannuksia, poliklinikkakustannuksia tai terveyskeskuslaskuja sovitella tai anneta anteeksi, vaan revitään viimeisen päälle ja lisätään vielä perintäyhtiöiden kulut siihen päälle lainvastaisesti. Tämä on aivan uskomatonta. No, tämä on muuta sellainen asia, mikä pitää myöskin hoitaa kuntoon, koska meillähän aikaisemmin oli niin kuin ilmainen terveydenhuolto. Nyt me ollaan pikkuhiljaa menossa siihen, että meidän terveydenhoitokustannukset nousee yli meidän niin kuin kantokyvyn. Ja tämä koskee kyllä koko kansaa, ei pelkästään eläkeläisiä. On kauhean, kun sä meet, jos sulle tulee joku vakava sairaus, niin ei sä yksinkertaisesti pysty sitä hoidattamaan kohta. Eli, ja joka tapauksessa, niin kun lääkekulut koko ajan, siellä on tämä hallitus nostanut niitä omavastuuosuuksia, on tämä, mikä narikkamaksu, siellä on se 50 euroa vuosittain, mikä pitää maksaa. Ja kun se pitäisi kaikki olla niin päin, että katsotaan, että jos kerta on vähävarainen, jonka eläkkeet on leikattu olemattomiin taitetulla indeksillä, niin silloin pitää järjestelmän tulla vastaan. Sen takia meillä on hiton suuri virkakoneisto, että sen kuuluu hoitaa, että tässä on tämmöinen, joka ei pysty tätä maksamaan. Esimerkiksi asiakasmaksulain mukaiset asiat, terveys, niin ne pitää kuntayhtymien, et cetera, jotka on vastuussa, poistaa automaattisesti ne maksut eikä laittaa niitä perintään. Tässä olen ihan samaa mieltä, Liisa. Nimittäin nyt on käynyt ilmi,
että kunnat ja kaupungit laittavat nämä terveyskeskusmaksut ja poliklinikka-sairaalamaksut ulkolaisille perintäyhtiöille perintään. Ja se palkkio siinä välissä, se on niin huikea, että jollei sillä Tornion mummolla ole sitä 32 euroa, niin ei sillä kyllä ole 962 euroakaan. Ja tässä mä oikeastaan, meidän pitäisi varmaan olla noihin kuntien talousjohtajiin yhteydessä, Liisa, ja pistää sinne kirje, vaatimuskirje, että selvittäkää, mistä johtuu, että teillä on joku X määrä perinnässä olevia asiakasmaksuja ja paljonko todellisuudessa on lainvastaisesti siellä ulosotossa näiden samojen asiakkaiden kuluja. Nimittäin Ylä-Savon sote-yhtymästä tuli juuri tapaus, jossa on 500 euroa muuttunut 4000 euroksi perintäyhtiön käsittelyssä ja kuitenkin se sote-yhtymällä oleva velka on 500 euroa. No, on kaikki tärkeitä asioita, mutta mä itse pidän tärkeimpänä sitä, että kun meillä on jokaisella niin kuin oikeus niin kuin itsenäiseen elämään, mä pyrin niin kuin ajattelemaan niin, että jokainen vanhus, joka pystyy hoitamaan asiansa, niin voi ne myöskin hoitaa. Ja silloin sitä tärkeimmäksi siinä kohtaa nousee se, että onko se eläke riittävä. Ja nyt kun sitä taitettu indeksi on syönyt sitä eläkettä, 40-50% ja kustannukset on noussut 100%, niin nopealla laskuopilla sä tiedät, että eläkemäärä ei riitä. Eli mä korjaisin tämän tilanteen. 500 000 eläkeläistä, pieneläkeläistä tarvii ne eläkkeet ensinnäkin pitää sitoa palkkaindeksiin. Et kun kustannukset nousee, niin samassa tahdissa nousee myöskin eläkkeet. Kyllä. Ihan niin kuin palkatkin. Ja sitten tämä kompensaatio pitää saada näille 500 000 eläkeläisille, kun niiden eläkkeet on sen taitetun indeksin takia jääneet jälkeen 40-50%. Ja sitten kolmantena on tämä sun mainitsema eläkerahasto. Sehän on ihan väärin, että meidän rahat on jossakin maailmalla kasvamassa korkoa, kun ne pitäisi olla hyödyntämässä Suomen kansantaloutta ja eläkeläisiä, joiden rahoja ne on oikeasti. Juuri näin. Se on niin kuin järjen hiventä, että joku pieni ryhmä vie kaikki 200 miljardia ties minne ja pienet eläkeläiset näkee nälkää. 200 miljardin eläkepotista niin on kertynyt 25 vuoden aikana sellainen korkokertymä, että ei edes tarvitse siihen pääomaan koskea. Riittää, kun kotoutetaan se korkotuotto kotimaahan, niin meidän vanhuksilla ei ole mitään hätää. No silloin me saataisiin niillä rahoilla nimenomaan vanhuksille hyvä hoito. Nyt niitä kuolee hoitolaitoksiin eikä hoideta ja ihan karmea tilanne. Tämä on karmea tilanne ja Mikkelin terveisiä tuli eräältä hautaustoimistolta. He ovat hakeneet 20 vanhuksen ruumista, jotka olivat tehneet itsemurhan ihan lyhyen ajan sisällä. Ja nämä ovat juuri niitä vanhuksia, kun siellä yksin kotonaan miettivät yksinäisinä, että miten minä tulen toimeen. Ja lopputulos on, että se ainoa ratkaisu heidän mielestään on se itsensä lopettaminen, kärsimyksen lopettaminen. Tämä on hävettävää ja tämä mukaan sanoo olevansa ihmisoikeusvaltio, tämä Suomi. Ei, no kyllä noista ihmisoikeuksista, kun puhutaan, niin eläkeläisille ja meille kaikille muillekin täytyy palauttaa ihmisoikeudet Suomessa. Siitä se on kysymys. Ja enää ei riitä semmoinen selitys, että meillä mukaan ei ole rahaa. Meillä on 200 miljardia rahaa, joka pitää käyttää meidän hyväksi, eikä niin, että suunnitellaan, että se käytetään 50 vuoden kuluttua jonkun toisen hyväksi. Juuri ei se näin. Niin mene. Jokainen sukupolvi tienaa omat rahansa ja se ei ole syy niin kuin näännyttää esimerkiksi näitä suuria sodan jälkeisiä ikäluokkia niin nälkään. Ei todellakaan. Eli ihmisoikeudet takaisin meidän vanhuksille, jotka ovat sen eläkepotin tienanneet. Kyllä. Teemme näin, Liisa. Kiitoksia. Kyllä.
yhdessä eteenpäin.